Reijo nukkuu. Mennään. Tarja saa nyt neuvoa sit. Onko tää suora? Onko tää suora tää? Ei tää oo ihan suora. Tuossa on tilat kokenut katkaisemassa pari oksaa. Joo, niin on. Nyt menee aika suoraan. Nyt menee hienosti. Molemmilla. Kyllä sä sanoit, että tästä voisi voinut kävellä. Taas voinut kävellä. Joo. Kyllä se meillä pitää. Aina mennään vähän suoraan. Sitten se kaartaa tuonne. Airolla edellä. Kaartaako se vasemmalle? Joo, kartaa. Lisää. Tässä on ollut silta yli uitun. Tuossa näkyy noita sillan rakenteita ja toisella puolella on kans. Oikealla airolla. Tää kiinni. Tänne laitaan vähän tästä, ettei mene pääpuuhun. Noin. Nyt suoraan. Ja sitten kun päästään tämän puun alle. Puukallella. Niin sit saa ruveta kääntämään vasemmalla airolla. Tämä on kyllä jossain hiirekassa. Ja sitten se kaartaa voimakkaasti. Se kaartaa näytti niin suorasti. Eli nyt tuolla vasemmalla airolla. On se aika operaatio, kun täällä on kaivettu tämmönen. Vasemmalla. Ai niin, me mennään Nyt aika hyvin suoraan. Kunnes 4 veron jälkeen ruvetaan taas kaartamaan. Nyt saat kaartaa tuolla toisella aineella oikealla kädellä. on kyllä ihan tyhjää, kun ei sitä näe. Joo. Totteri se. Tulee kaikki kovasti. Tuon vasemman airon kanssa, se ei haittaa, mennään siitä läpi. Mahtavaa vauhtia, kun me tullaan siihen takatilaan. Siihen, jossa vesi kiehuu. Ai jaa. No niin, nyt vasemmalla. Ei kun oikealla korjaan. Oikealla airolla. Joo. Täytyy sopia se, että katsotaanko nokan suunnasta. Joo. Ja nyt olisi tarkoitus tuonne. Vasemmalle. No niin, tultiin Kakatinlahteen. Ai täältä. Joo. Tää Lahti. Se jatkuu varmaan pikkusen matkaa tonne, nyt päättyy. Just. Eli Joo. saari on niin silleen halki, että se laivalaituri on nyt tuo. Joo. Jos me Täytyy sinne toinen päin. päin. Ei kun tonne päin. Toi Lahti loppuu Joo. vähän matkaa kanssa. Mutta nämä kaikki rannat on ollut täynnä niitä lautatapuleita. Joo.
Tälläkin puolella. Joo. Mikä seisonne? Lattialle makaamaan. Me voidaan mennä maihinkin välillä. Ei se on liian hankalaa operaatio varmaan. Mut mitäs nyt sit ympäri ja takaisin vai? Täältä ei pääse mihinkään. No täältä pääsee